täällä Salonpetri taas eduskuntatalon edessä. On 3. päivä joulukuuta ja niin kuin kuvasta näette, olemme siirtyneet värifilmaukseen, koska on joulukuu. Ja tänään olemme olleet täällä eduskuntatalon edessä, koska eilen kävi Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja Herman Van Rompuy täällä Suomessa, mutta Herman Van Rompuy eli EU-presidentti ei kerennyt käymään tässä talossa tarkastuskäynnillä. Mutta ei syytä huoleen, sillä joulupukki on tänään luotettavien silminnäkijä havaintojen mukaan tehnyt tarkistuskäynnin tähän talon noiden graniittikaltereiden taakse. Ja joulupukki on todella järkyttynyt asioista. Pysykää kanavalla, sillä joulupukki kertoo jossain vaiheessa näistä kauhutarinoista teille lisää. Kiitos.